Juu. Sano, hei, näetkö mua? Vähän silmäkiviä. Ei, äijä on ottanut ton pedofiilimuodon taas, toi setämies. Eikä. Joo. Oot sä intronnut nyt yhtään, että mitä se tapahtuu? Mä en oo intronnut yhtään, se vaan tapahtuu. Siis tää vaan niinku tapahtuu, okei. Okay. ihan siis lyhyesti. No. Me aloitettiin tää uusiksi. Annettiin uusi mahdollisuus tälle. Jep. Eli tosiaan niille, jotka ei tiedä, on tullut mun kanavalla sen jälkeen, kun tää tapahtui. Niin meillä oli Etun kanssa. Mitä, kuinka me tehtiin? 9 vai 8 osaa Forestia? No joo, ne oli aika pitkiä osin. Oli jotain melkein puolen tunnin osia. Jengi kyllä tykkäsi tosi paljon. Ja sitä oli tosi kiva tehdä. Oli hauska seikkailla. Mutta se oli vähän semmoinen, kun tää on tosiaan alfa-peli vielä. Eli niin kuin kehitysvaiheessa. Niin tässä oli jotain todella siis härskejä bugeja, mitä niin kuin oikeasti, mitkä pisti vihaksi. Niin meillä meni täysin motiv niin kuin loppuvaiheessa. Tää multiplayer on siis hyvin rikki, jep, tai tää co-op oikeastaan, mutta nyt tää on paljon parempaan päin, ainakin no, päivitys historian perusteella. Oh, täällä on jotain. Joo, mä katson, nää on vähän kärtsänyt. Mä otin tosta kattilan messiin ja toi on pesukarhu. Pesukarhu. No onkohan tää kartta muuttunut jotenkin? Mä en tiedä. No näyttääks se sun mielestä jotenkin vaan niinku, jotenkin kirkkaammalta tai sellaiselta, jotenkin erilaiselta? Joo, ihan sika paljon kirkkaampi. Joo, tää oli paljon synkempi peli ennen. Niin musta tuntuu, että ne varjot oli vielä. Muistaaks silloin, kun tulee vähän ilta? Toivottavasti se on muuta korjattu, että tiiäks, niinku kaikki menee ihan pikimustaks. Joo. Tulee niitä varjoit. Muistan. Ei nähnyt mitään. Jep. Jos sulla soittui, niin se houkuttelee paikalle kauheat pahiksi. Okei. Okay. Aha, tulee lakipiikkejä. Mä koitan selvitä. Tomi laukkui. Joo, me siis tehtiin molempien kanavalle tätä, mutta mä just päätin, että tää voisi olla ihan vaan tepatus exclusive sun kanavalla, koska loppujen lopuksi me tehdään ihan samoja juttuja tässä. Niin, eri povi vaan, mutta käytännössä ihan samat hommat, niin turhastaa molemmille kanaville. Ja. Mä lähdin kaata puuta heti, mikä tää? Tää tuli ihan automaattisesti, eihän me nyt mitä puita vielä tarvita. No ei me nyt tiedä, kannattaako vielä. Mä kaadan tän nyt loppuun asti. Meillä oli silloin, niin katsotaan mitä toi menee rikki toi puu, siinä on aika mielenkiintoiset fysiikat silloin. Ei, kato! Oho! Ne ei lennä sille ympäri. Se vain jäi maahan. Ne ei enää lennä sille ympäriinsä. Toi on ihan positiivista, koska niitä saa aina metsästä sieltä merestä silloin, kun meillä oli sillä rannaa se kämpi. Tässä on nyt huono, kun kaadat ton puu, emme saada niitä oikein kannettua sille järkevästi. Mennäänkö nyt johonkin suuntaan? Oota, mä haluan tehdä yhden jutun, mistä mä kuulin legenda ja on kokeillut kerran striimissä. Mikä? Kuoleksä? Mikä toi ääni oli? Ei, mä kaadan täällä tikkuja. Miksi jostain kuuluu huaa äsken? Oli meikäläinen, kun mä ärjyin menemään miehisesti niin täällä. Niin just. Äijä vaan ärjyy. Ei, tuli hommi, metsähommi. Mehtähommat onnistuu tarvittaessa. Kyllä. Mä haluan tehdä tämmösen. Tässä on lätäkkä, mistä voi juoda vettä. Nois. Saa varmaan juoda. Tää on tullut tipan täyteen. Siinä oli muuten silloin siinä co-opissa se, että toiselle ei tullut ikinä jano. Jep, niin oli jo. Se oli aika persistä. Se oli semmoista arpomista, että kummalla tulee jano aina. Joo, se oli tosi nihkeeltä. Ja sitten me löydettiin yksi tosi niinku oleellinen luolasto, mihin piti mennä. Mutta se vähän kusi. Ai niin, tulee pahoin muistoi mieleen. Siinä kävi niin, että aina kun me triggeroitiin joku tyyppi. Miksi sä oot tähän rakennellut jotain? Oot mä näytän. Okei. Niin aina kun me mentiin sinne, sit sieltä lähti semmonen tietynlainen musiikki päälle, kun siellä on semmonen pahis, joka niinku heräs henkilö, sille alkoi hyökkäämään, niin mulla kaatui peli tai äänet tosi pahasti, mä en kuulu mitään ääniä Windowsilla. Mikä toi, onks toi niinku kärry? Pystytkö sä hyppää tähän kyytiin? No voidaanko me... Katko nopea täällä pääsee? Wow. Ota. Ei pääse. Hyppää, niin mä menen sun alle. N-Y-T... Aha, mä vaan menin läpi. Joo, ei toimi. Sä työnnät mua koko ajan. Noniin. Mikä toi jo? Mä työnsin joku tuolin täältä. Niin tähän mahtuu vissi joku 8 tollasta puuta vai? Puuta. Pitäisikö noin nyt ottaa messi ja lähteä jonnekin? Aloittaa meidän kotimaan rakentaminen, koska se on mun mielestä tärkeintä, koska ne on niin kuumottavia ne. Joo. Pelissä on siis örkkejä. Joo, en siis nauti ollenkaan. Niin mehän voidaan stackata näitä tähän ja sit kun me löydetään se ihanteellinen paikka, niin... Aika näppärästi toimii, koska mietti kaikki mitä me niinku, jos me yhdessä käsiteltiin jotain tämmöstä kärryä tai jotain. Ei mitään se ei niinku, vaan niinku saumaa. Paistettiin ruokaa tai pidettiin tulta yllä, niin välillä se ei näkynyt toisella. Nyt kyllä kiinnostaa katsoa, että miten kaikki nuotiot ja ruoan paistaminen toimii kahdella ihmisellä. Niitä on päivitetty ihan sikana ja se on ihan hyvä, koska mun mielestä tää on niinku co-op-pelinä tällainen on parasta. Jep.
Joo, ei tätä yksin niin paljon jaksa, vaikka on sekin sit niinku tiettyyn pisteeseen asti ihan hauska. No, se on vähän tylsää kuitenkin. Ja ehkä pelottavaa. Ehkä vähän. Mä muuten siis tiedän, että nää pitää... Ne ihme ukkelit, mitä täällä seuraa, tai hyökkää. Joo. Niin ne pitää ääntä nykyään. No, niin kuin oikeesti. Ai, okei, se ei oo vaan musa niinku ennen. Ei vaan, ne pitää semmoista ääntä nykyään. Okei. Okay. No, vähän lisää kuumutuselementti. Mä nyt tapaan tän pesukarhun. Mahtuuks tähän enää tähän sun kärrössä? Tuo oli julmaa, miksi mä tein noin? Mä karun ihan turhaan. No niin, lähetäs vene. Otaksä ton kärry? Mä otan kärry. No tässä ehkä etti kyllä se rauta. Taihan kois mutsin no, tavallaan... sittaris ja se käskee mut työntää kärry. Sä kävelet siellä edes nappailet jotain muropaketta ja mä tuun täältä sille, että mutsi. Kyllä. Ajattelen näitä tuoteselosteet, mitä täällä on. Okei. Okay. Täällä on tämmönen... Meidän jumiin tänkö. Täällä on jotain ansoi. Älä astu. Tämmösiä jänisansoi vissiin nää. En mä tiedä, onks nää jotain kapiskoja. I don't know. Näet sä mua en? Tässä mä oon. Joo, kato vaan. Niin ja hei muuten se, muistaaks aina kun me aloitettiin save, joo, niin se sä aina spawnasit aina sinne lentokoneelle. What? Kuulitko toi ääne? What is happening? Kuulitko toi ääne? Hyi! Mikä se on? Onko se joku ankka? Paras olla joku ankka. Mitä? Kato mua! Miks sä oot ilmassa? Tuu mitkä käsilihakset tällä ajalla, kela. Ei tunnu missään. Mennäs täältä. Onkohan toi nyt joku ankka vai onko se joku pedofiili? Se oli kyllä ankka, en mä nähnyt mitään. Okei, luotan siihen. Tää on kyllä, näyttää ihan erilaiset nää mestat. Hei, tää on se itse se alue, mihin me rakennettiin silloin Rauskin kanssa siihen saveissa. Ah, okei. Okay. Eli tää on kuitenkin vähän sama mappi ainakin. Joo, kyllä. Pitäisikö meidän... Tosi hard time tulla tän kärryn kanssa, kun joo, tää tykkää jokaiseen kiveen tuolla. Onneksi sä näet mun nimen, niin sä pystyt seuraamaan. Täällä on nyt tää mesta, missä silloin yritettiin ylittää toi yksi pieni maapätkä tai niinku laajeni. Joo, se oli mappi. Kusetusta. Mut siinä oli vettä silloin tiellä. Nyt ei oo enää vettä tossa tiellä. Pääsekään sinne. Ei siinä ollut vettä tiellä, sehän vaan oli mun mielestä näkymätön seinä. Oliko? Oli. Hei, mikä tää on? Näetkö sä ton? Ei, tuo juoksee jäbä! Missä? Shit! Sun vasen, tuolla. Kaksi niitä. Missä? Tuolla. Suoraan mihin mä katon. Tuolla on kaksi, ne on nyt paikalla. Joo, kato vaan. Jääräks pieks? Mennään pieks. Pieskseen. Mun mielestä... Mulla on nyt vähän rohkeampia nykyään, niin piestään tää eka tästä, tää lähempänä mua. Tää on paha, kun mä en halua sua. Tai halu, mut mä en... Tää, miksi nää on tämmösiä chilleen? Ei tää oikein tee mitään, noniin. Toinen lähti kikeen. Noniin. Meni tonne mäen päälle, antaa sen mennä. Noob. Pitäisikö me rakentaa käy... Mut tolla voi tehdä niitä ansoa, se on hyvä. Pitäisikö me rakentaa se johonkin tällaiselle tasaiselle, me nähdään kauas. Täällä on joku telttamesta tää. Joo, joku mökkiviritelmä. Mut tavallaan olisi paras, jos me rakennettaisiin johonkin tähän, niin me nähtäisiin kauas. Tuo juoksee taas, kaksi jäbää. No siinä samassa paikassa, missä me tapettiin se eka. Nyt se kriippaa tänne lähemmäs toi yksi. Kriippaa vai? Kriippaa. Näet sä tossa vasemmalla? Joo, joo. Sieltä tulee toinen. Niitä on kolme! Missä kolmas on? Ai jaa, mene... kato vaan, mä en nyt lähi... Oho, ui, se tulee täältä! Eikö se meni sen kaverin luo, sen ruumissa se on siitä? Se rivaivaa sitä! Ette rivaivaa, minä otan! Mä hoidan tää. Lyö se paloiksi se kaveri. Okei. Okay. Mikä on, no. Joo. Mä hakkaan tän paloiksi. Okei. Okay. Koska... Tässä on just se, että ne tulee fiistaamaan näitä. Ne kai rivaivas näitä silloin. No ei saakeli. Ei muutenkään päin se. Ei todellakaan, not on my watch. Ei mun rannekello. No, tää jäbä on palasina. Ota sit ruumi osat messi. Oho! Mä jätän sen torson tohon. Ruumi osat ei ainakaan kiiltele enää niin paljon. Joo, niinpä se mä. Se oli aika niikke. Torso vois heittää tonne, noin. Kato, jos on varaa, niin... Mikäs siinä? Kato, täällä on. Sä mitä hävisi? Me tehdään? Mihin me rakennetaan se meidän mökki? Mistä sä... Ei väli. Tuossa olisi kyllä toi metsä lähellä, olisiko se hyvä alaista? Tsekataan tää äkkiä, tää mökkipaikka. Täällä on pöytää löytyy. Mä pistin sen paskaksi. Lääkkei.
ruumiin palasia. Ota sen päästä. Joo, tänne taas hiippailee tommonen tota... ukkeli pikkuhiljaa. Rankase sit. Ei voi olla kuin yksi pää kerralla. Köyhä. Joo, se oli nihkeet. Sitten jotkut niistä tarvii monta päätä niistä jep. rakennelmista. Aha, täällä on joku lepijämä. Mikä sillä on sylissä? Aiko tää on sen vaate? Hei, täällä on tämmönen joku toteemi, mä tuhoon tän. Tuho, joo. Tää ei oo. Mun mielestä ei, piti ei, näitä ei, tätä ei voi. Aha, pystyvä. Se pystyy jollain kyllä tietyllä rikki. Pystyy okay. ihan tällä. Tikuilla pystyy mun mielestä hakkaan rikki. Eikö se ollut jollain tää. Kädellä piti hakata tai jollain? Eikö kädellä, joo. Joo, joo, kyllä. Niinku ei omalla kädellä. Jonkin muun olennon kädellä. B-stä bildas. Tehdäänkö nyt tänne tämmönen log cabin? Mihin me tehdään? Tähän vai? Mä voin aloittaa se. Okei. Okay. Pohjapiirustuksen. Siinä tarvii 82 noita. No niin, se on ihan hyvä. Mut se on ihan hyvä. Me selvitään nyt kun tää kärry ja kaikkea. Jep. Tää alku on aina vähän tällaista, mutta... Jep. Mulla on kyllä jano. Jano. Et sä juonut siitä lätäköstä ikinä, et juon. Ei. Noin, mä join sooda. Mennäs. Mitä sä siellä hakkaat? Mä tapan näitä pupuja, et saa safkaa. Okei, okay, hyvä. Täällä on varaani. Täällä on varaani, niin mikä siinä? Tuolla on ukko, hei sun oikealla. Ei, huomasin just. Ehkä se ei tee mitään, jos me vaan hakataan tätä puuta. Se on kaksi ukkoa. Tuntuu, ne vaan tutkailee enemmän. Nekin kaksi tyyppiä tossa tapettiin. Jotkut ainakin sanoi, että jos ei niinku tehä niille mitään, niin ne ei vissi oikein hyökkää meidänkään kimppuun. No ne tietyt tyypit, jotka yöllä käy niiden mitä ne on? No niillä on jotain ne saakeli. Lyhdyt, semmoset niin, palavat niin. Torchit. Ette kaadu nyt sinne niitä. Voi, niin. Kiitos. Halusinkin mennä. Kato! Sinne lähti. Oho, no se, kyllä ne vähän flippaa vielä ne fysiikat. Ja sit kun ne flippaa. Niin se hävisi täältä se yksi kaveri, vitsi mua kuumottaa. Ei sit, sä et finishannu mun laulu. Ai kun sä, tää puu meni sen päälle, se kuoli. Häh? Joo. Osuks se siihen? Osu. Mitä? Jukan jano. No ei huono, ei missään nimessä. Oi. Well played. Pupu too fast. Ja tää puun hakkaaminen kai nyt ehkä on niin bugista kuin vois olla. Tai mitä se ehkä oli silloin joskus. Tavallaan nautin tästä, että tätä on korjattu näinkin paljon. Mutta otetaan nyt väsy niin nopeasti ehkä. Koska mun mielestä silloin oli silleen, että niinku jokaisen joka toinen lyönti se oli tämä, niin. Joo. Rupes vaan hönkimään ja... Joo. Heiluttaa ranteiden kanssa sitä. Miksi sä kaadut sinne päin? Kaiken logiikan mukaan, kun mä teen sen loven tuolla puolella, niin sun pitäis kaatua sinne. Mitä logiikkaa tästä pelistä? Sitä, se puuttuu. Puuttuu kyllä. Aha, mä käyn äkkiä tyhjentää sitä. Berbe. Joo, mä tuon nää logit työukkona. Tuolla on näköjään vasemmalla taas tommonen creeperi. Mä en muuten näe mihin mä oon menossa. Vois kääntää. Heittää ukem. No. Tuolla vasemmalla tommonen lurkkeri. Antaa olla. We're better than him. Kuuletko se huutaa? Huutaa vai? En mä kuule. Herääkö menemään joo. Hyi muu. Fuck. I don't like. Mä voisin tehdä tän notskin tää meidän kämpäätä. Joo. Mitä ikinä siihen tarvittiin. Otan tää tuolin messa. Kato, se tulee tänne. Hei, wow, se tulee kimppuun, saatana. Tervetuloa. Kuole, saatana. Oi, se osu muuhun. Fuck off. Et se osu muuhunkin. Ai vittu. Ai muna. Paljon näitä pitää lyödä. Oli sitkeä äijä. Sitä kokistelki. Sitä ikinä tiedä, että kauniit pitää hakkaa, kun se näyttää niin randomille. Mä käyn heittää tätä vähän kauemmasta. Ruumi. Mä käyn samalla peseytymässä tuolla meressä, koska mä oon ihan veres. Ja se rimmas. Räppimies. Kanabräppimies. Rabber. Siis haluan kertoa sinulle tarinan, kun olen erittäin epätyytyväinen tuota McDonald'sin toimintaan. Miksi? Me oltiin joku viikonloppu ilta. Oltiin friendien kanssa tuolla Mäkkärissä. Mä tilasin McFeast-aterian, oisko ollut. Mun kaveri tilas onko semmonen kuin McWrappi tai joku? Joku Caesar-wrappi, en mä tiedä, aika pieni se oli. Se on semmonen 2 euroa, juu. Niin, tilas semmosen.
Me ehditään, meillä kaikilla tulee ruuat, paitsi sille. Sitten me ehditään syödä ennen sitä ja tälleen. Sitten oli, että voi joku, että miksi tässä kestää näin kauan. Sitten me odotetaan noin puoli tuntia vielä sitä. Sitten se kysyi siltä, että joo, että missä mun McWrappi on. Joo, ei sitä ole tullut vielä. Se oli, että aha, okei. Sitten noin 25 minuuttia myöhemmin, eli me ollaan tässä vaiheessa odotettu 55 minuuttia sitä yhtä McWrappia. Meidän toinen kaveri sattuu paikalle, ihan sattumalta tulee mäkkäriin, sama mäkkäriin syömään. Menee kassaa, tilaa McWrappin ilmeisesti. Sitten se tulee istu siihen meidän viereen, joo moro, mitä kuuluu, bla bla bla. Sitten sieltä tulee se muija ja antaa sille McWrappi. Ja sit meistä varmaan niinku neljä ihmistä huutaa sama ääne. Onks toi Cesar Wrappi? Sitten se on kaikki, sit se silleen, joo, kui. Sitten kaikki vaan huusi, että ollaan tässä noin tunti odotettu ja sä sit sait sen kahden minuutin sisällä. Se oli ihan jees. Käytiin huutamassa. Oi, kato, tää menee, wow, täällä on jäbä, jolloin rokku on päästä. Hei, täällä varustu selkään juokse kohta ja apua. Tuolla vasemmalla. Mikä roikkuu tikku? Ei tikku, juma! Ei juma! Nää on pahiksi, nyt tapetaan se. Venä, mä syö. Snack. Hei! Fuck off! Hei! Fuck you! Fuck off! Fuck off, man! Mitä sä olet? Kato, risti tuli. Huikee kahden tulen välissä. Sillä oli fikkari, valiko se suun? Mikä? Pistitkö se taskulampun päälle, valiko se sen? En pistänyt. Oliko sillä taskulampu? Sillä oli joku ihme valokeila tuli siitä. No mitä vittu? Mä kaadan nopea tämän. Kato vaan, kato siitä. Kato. Nääks sä? Kato, kun mä tiputan tää äijä. Kato, joo. Kato. Aa, kato, joo. Se ota, se pää irti. Onko se siinä päässä se valo? Ei, kun se on, ai, ei, kato vaan. Mä kato, se on, kato, silloin tää ihme pääkallo juttu, missä onkin, nääks sä? Kato. Aa, siinä joo, tikun päässä. Niin. Weird. Mä olin se kärry mukaan. Se on siinä takanas, mun mielestä. Tää on ainakin tää pimeys. Tää, aha. Ei sun kippu tulee ihan just jätkää sun takana. Aa! Kato tää eka silti. Ei se hävis. Tässä oli varaani semmoses limbotilassa. Nyt, joo okei. Okay. Nyt meni taas ihan vitun pimeäksi. Tää ei oo korjattu. Ei ookka. Tätä, oota. Näytä mun varaani. Tää oranssi valo on sit ehkä mun raskaan juttu ikinä. Tulee kyllä vähän huono olo tästä. Okei, okay, no hyvä tietää, että ne on jotain, ei oo korjattu. Se on ihan tärkeä. Kiva kuulla ja positiivista. Mä täytän tätä kärrynyt, mä lähden vittu menee. Noin. Ota se, joo. Näytä sä valo. Eikö mäkin pysty näyttää, koska mulla on kolme. Eikö yhdellä kädeltä vetää. On 16 lasta. Miten me selvitään tää yö? En mä tii. 16 vai? Niin vasta. Tuohon tarvii 18. Ihan homona vielä. Niin tarvii, mut sit kun se on tehty. Mut tehtiin tämmönen iso heti, et ei tarvii sit päivänä. Joo. Jep. Kyllä se pienikin vaatii yllättävän paljon, niin tuo juoksee jäbää edes. Joo. Tää on kyllä ei näe. Ei vaan näe niitä täällä. Tää ei oo kyllä yhtään kiva, mä en tykkää yhtään. Superpimeä. Tää ei oo yhtään hyvä tää. Paitsi et nyt tuolla horisontissa on taas tommoista kirkkaampaa, ei tossa mitään järkeä. Ne vaan crossaa tästä meidän maailta. Jep. Tätä jaksoa on ollut yli 20 minuuttia ja mä ajattelin, mä uploadan nää ihan tämmösinä, että raaka fiilis tulee tähän, niin pitäisikö mä katkaista jakso vai sitten tästä ja jatketaan sitten ensi jaksossa. Käy, mä teen kuolemaa tässä. Okay. Noniin, mutta nähdään. Kiitos katsomisesta ja kiitos. Nähdään ensi jaksossa. Moi moi! Moro!